Ota Jussi tupakki. Mä todella rakastan sua. Kiitos olla. Oppiisit sä nyt tässä samassa. Ryssälle voi tulla kovat paikat, kun pojat on jo lähtien päälle nuon pitelemättömiä miehiä. No? Kato nyt vähän tätä porukkaa. Älä säikö suutus, jos sun viidet olis salajuotu. Joo. Jussi, katso nyt tarkkaa, minkälainen levy mulla on kaulassa. Mutta tunnet sitten, jos musta tuloo päätöömies. Mikäs siinä? Ja vielä pesäpallo mailalla. Mistä sä mut tunnet, jos ei mulla oo päätä? Mulla on velkoja. Mä todella rakastan sua. Niin kuin näin. Mä oon todella pahoillani, että mä sillä tavalla lähentelin sua. Ota ahritus. Se ei sitä nyt tarvitse. Tallessa on. Sattuu kohtien häjystä. Ei tietenkään. Mitä sä oikein odotat? Onko mulla vielä jalkoja? Tallessa on. Ei mua päähän ottaa. Ties vaikka joutuisit maksaa sen takaisin luotossa. Mä todella rakastan sua. Hän näjekkä. Älä sano. Olisiko sulla Jussi Erkkilälle mitään lääkettä antaa? Täällä on rahapelit kielletty. Hei, tää ei oo sitä, miltä tää näyttää. Mitä sä sille annot? Uudet hifi-laitteet. Järjestää tuttaville velkoja. Mä lupasin katsoa Paavon perään. Kyllä elämä taas se hymyilee. Ties vaikka joutuisit maksaa sen takaisin luotossa. Ja vielä pesäpallo mailalla. Ne haluaa romantiikkasepon maineen. No, ehkä siihen on vaan pakko tottua. Olisiko se vähän niin, että se olisi henkisen niin kuin ansaan? Ei tietenkään. No hyvä on. No sitten tässä on varmaan sattunut joku sekaannus. Sä oot jäänyt kiinni jo! Palvelut pelaa monella tapaa. Ei lata! Kyllä elämä taas se hymyilee. Hallitse turvallisuus! Sä et siis halua auttaa. Kiitos teille. Ja. Kuka siinä on? On se leidenjakaja. Onko sattunut häjystä? No niin! Arvoa! Ei sääliä tipu. Kuinka kävi Jussi? Sattuuko häjystä? Tappo melkein. Mikäs siinä? Mä kerroin, että rotat ja torakat on lyönyt mua ennen. Ja vielä pesäpallo mailalla. En mä tiedä. Suolet näkyy. No, kiitos. Ehkä siihen on vaan pakko tottua. Siinä tapauksessa. No sitten tässä on varmaan sattunut joku sekaannus. Onhan tää noloa. Kyllä elämä taas se hymyilee. Mikäs siinä? Pehmeä tyyny.